No niin, ja tervetuloa levyarvostelun pariin. Ja ensimmäisenä tässä, kun aloitan tämän levyarvostelun, niin sen verran mainostan sellaista liikettä kuin Horror Shop. Horror Shop on tosiaan horrorshop.net.fi. Se on sellainen liike, mikä sieltä saa vaatteita, sieltä saa myös kirjoja, koruja, mukeja, tuoppeja, kangasmerkkiä, pinssejä, elokuvia, aurinkolasia, okkultismiin liittyvää kamaa, naisten miesten kosmetiikkaa, sisustamiseen, kasseja saa, reppuja, laukkuja, bändien festivaalijuttuja ja tämmöisiä. Erittäin hyvä kauppa ja sanoisinko näin, että vielä semmoinen kivijalkakauppa, eli kotimaista tuotantoa ja tämmöisiä kivijalkakauppojahan täytyisi niin kuin periaatteessa näitä pitäisi tukea, että ne pysyisi ja tosi hyvää kamaa ja edullisesti hyvin tämmöisiä harvinaisiakin huppareita löytyy ja kaikenlaista muuta viikinkikamaa ja hailbili retnex-kamaa ja horror psykobilia ja kaikkea tämmöistä. Niin suosittelen lämpimästi sellaista kuin horrorshop.net.fi, niin sellaisessa kannattaa käydä vaikka sitten paikan päällä tai tilata netin kautta. Mutta siinä oli tämä esittely, että ei kun vaan kaikki horrorshopin tilaamaan kaikkia hienoja kamaa. Joo, sitten mennään seuraavaan bändiin. Ja itse olen aika paljon kuunnellut elämäni aikana thrash metallia. Ja nyt sitten tässä, koska minulle on tullut myös semmoinenkin lehti aika montakin vuotta kuin Inferno, varmaan vuodesta 2004 asti on tullut mulle säännöllisesti, niin Infernossa oli arvostelussa bändi nimeltä Refore. Se tulee Strina Snart Lari Tsekistä, ja tämä uusi levy on nimeltänsä Illusion of Existence. Ja Refore on siitä erilainen, tai siis bändi, että bändihän soittaa thrash metallia old school tyyliin. Ensimmäisenä tästä bändistä tulee ehdottomasti mieleen Slayer ja Exodus ihan ensimmäisenä. Ja miksei niin kuin Metallican alkuajatkin. Ja 33 minuuttia vähän rapiat on se levy, 10-9 biisiä. Intro on semmoinen 37 sekunnin pätkä, että siinä alkaa. Ja sitten Illusion of Existence, erittäin hyvä biisi. Siis jos on näitä uusia thrash metal -bändejä ja sitten vanhojakin bändejä, niin voi sanoa, että aika monen bändin, mitä olen kuunnellut tämmöistä old school, eli vanhan liiton thrash metallia, niin aika monen bändin niin hakkaa tämä näiden levy. Illusion Existence ensinnäkin on niin helvetin turpoahdettu biisi. Blind Bird, kakkosbiisi, kolmas biisi, 3-5-4, sama juttu. Tällä solistilla ja sitten Imprisoned in Tombs on nelosbiisi. Niin tässä solistalla niin tosiaan on juuri sellainen ääni, mikä sopii tämmöiseen thrash metalliin erittäin hyvin. Ja siksi minä pidänkin tästä levystä ja tosiaan Imprisoned of the Tombs, nelosbiisi, vähän yli 4 minuuttia. Kaikki biisit ei ole samantyyppisiä, mutta kuitenkin olennainen thrash metalli on, esimerkiksi vitosbiisikin Tormented, niin olennainen osa on se, että tässä on hyvin paljon sitä vanhaa 80-luvun Slayeria. Ja no miksei esimerkiksi, jos tulee mieleen, niin Destruction ehkä myös tulee mieleen, ja sitten Sodomia. Sitten toi kuutosbiisi Confusion, niin siinä on sitten taas, huomasin, että on myös tämmöistä vähän Slayer aka Dead Angel -sekoitusta. Ja sitten vitos seiskabiisi Eternal Pain, 4 minuuttia 26. Erittäin hyvää napakkaa thrash metallia. Siis tässä levyllä on semmoinen, että täällä ei ole yhtään semmoista
huonoa biisiä, ja tämä todellakin polkassee silleen, että tämä niinku pesee mennen tulle monet eurooppalaiset, jenkkiläiset, tämän hetken thrash metal bändit. Sitten Live Forgotten, Forgotten, eli 8-biisi 3-2-4. Mutta jostain kummallisesta mä dikkaan tästä laulajan vokalistin äänestä ja sitten tästä soundista ja tästä tunnelmasta. Ja toi viimeinen biisi, toi Visions Bad, 4 minuuttia vähän yli, niin nopeutusbiisi todella loistava. Ei ole liian pitkä levy, ei ole liian kyllästyttävä levy, ei ole liian kliseinen, matkin mitään muita, mutta kokonaisuudessaan niin erittäin toimiva. Ja tosin tämä bändi niin on tällaiset henkilöt kuin František Gottlieb, lead-gitaristi, lead-vokalisti, sitten Dominik Schukma, rumpali, erittäin hyvä, erittäin loistava, Matej Vischer, rytmikitara, ja Karel Gromacek, basso- ja peikin-vokalisti, eli tässä on kaksi tämmöistä. Ja tosiaan ilmestynyt helmikuun 16. päivä 2024, mutta kyllä varmasti niin tämän ensimmäisen kuuntelun jälkeen niin täytyy varmaan kuunnella myös levyt Batin to Bile to Notin 2021 ja sitten ensimmäinen debuttilevy niin Social Failure, mutta nyt kuitenkin kuuntelin tämän ja olen aina monesti näitä arvosteluja lehdestäni kun lueskelen ja sitten kuuntelen, että olenko samaa mieltä niin sanotun ammattilasmiehen kritiikin, minkä se journalistin kanssa, niin ja nyt täytyy sanoa, että on kyllä niin osu ja uppos niin kuin meikäläiselle aivan täysin tämä, ja kyllä ehdottomasti sanoisin, että tämän vuoden kovin thrash metal-levy, siis no old school tai thrash metal kokonaisuudessa, niin kovimpia thrash metal-levyjä on tämä, eli minulta tässä läsähtää se 5/5. Minä en löydä tästä niin kuin mitään kuolaa. Ja vielä se, kun tämä on Tsekistä, niin erittäin mielenkiintoinen uusi tuttavuus. Ja se on ehkä tässä hommassa niin kuin se mukavin homma näitä tehdä, koska aina löytyy jotain uutta ja hienoa. Siinäpä se oli, eli Refore ja Illusion of Existence. 5/5 Heavy Metal Grandfatherilta pamahtaa nyt tälle. Ja kannattaa todellakin ottaa levy kuunteluun. Minä ainakin pidin ja luulen, että jos pidät Slayerista tai Exodusista tai Deitch Anselista tai Destructionista tai Sodomista, niin tämä levy kyllä osuu ja upposi. Siinäpä se oli ensimmäinen levyarvostelu ja palataan asialle kohta, mutta sitten ei olla enää thrash metallissa, mutta näin.